Kiitoksia, tämä on loistava paikka, ihana, ja kiitos tälle loistavalle yleisölle. Tässä mä haluan kiittää tätä fantastista yleisötä, on loistavaa. Tällaista me Suomessa tarvitaan silloin, kun pannaan valtaavaa energiaa lisää. Ja tässä mä sanoisin, että nyt kun menet ulos, mä tarjoan siis on the house. Joo, tässä on käynytkin sellainen tilanne, että J. Tammisen lompakko on jäänyt sittenkin autoon. Ja sovitaanko niin, että te tarjoatte minulle?